Titi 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 titi. Muistatteko, kun sanoin, että tekisin vielä yhden jakson ennen joulua? En valehdellut. Tässähän on laatikoita ja kasahan on hienosti pienentynyt, kyllä. Ja mä teen tossa nyt yhden laatikon unboxaa ja sitten tuolla, tuolla tota noin, ää, supersäkissä saattaa olla jouluessa yllätys. Muutenhan tää jakso ei kauhean jouluissa ole. En ois pukeutunut mitenkään joulukkaasti. Tietysti ellei oteta huomioon tätä Rauli Ylitän elokuvan rasvasen tiistain tee-paitaa. niin siinähän on hiosti jouluisa keskisormi liha myllyssä. Joo, suottamaan tässä horisen sen enempää, vaan alan unboxaamaan. Nyt otin tähän laatikon valmiiksi. Ja nythän meillä on hauskaa tiedossa, hauskaa tiedossa, porno, porno, porno. Woman in need. Joo, nyt on softcore pornoa tuota noin niin Mikäs tää levittäjä on varmaan? Alfa Panorama Film ja Video. En vitti kuvata lähempää näitä kuvia, ne saattaa olla vähän liian tuhmia. Mutta siis näitähän levitettiin paljon Suomessa näitä softcore-filmejä. Tota niin, niin, eli siis Suomeksi sanottuna tarkoittaa sitä, että meillä ei mitään mehukkaita lä lähikuvia sitten näytetä, koska ne olisivat olleet kk matskua eli kokonaan kiellettyä matskua sen videosensuurin Suomessa. Sitten mihän se tuli, K18 sallettiin kyllä. Sallittiin kyllä nämä tota, noin, niin lähikuvatkin sitten, ja lopultahan sitten 2001 vuonna niin kuin tämä tuli uusi videotarkastuslaki, joka kumosi nämä vanhat, ja jolloin, jolloin sitten kovankin pornon levittäminen Suomessa oli sallittua. Mutta toisaalta taas niin kuin, kyllähän se oli, sallittua, koko ajan, sen video sen ajan. Niin kuin, siis, sitä vaan katsottiin vähän läpi sormien. Kyllä varmaan niin kuin, jokaisessa niinku vuokraumassa oli niin kuin siis kovan pornohyllykin, mistä löytyi. Tai ainakin tiskinalta löyty sitten. Joo, siis mä, en, mä, en, niin kuin, mä höpöttelen kaikkea muuta. Mä en näitä isin tai silk -satin ja and sex videoita niin sillä lailla kauheasti kommentoi, koska mulla ei ole niistä mitään sanottavaa. Hei, tästä mulla on sen verran sanottava, että tää mulla aikaisemmin olikin pieni kantisena. Mä joskus sitä näyttelin tossa. Mutta mikäs tässä? Onhan siellä tissejä. Pimpejä paljon asia takakannessa ja tällä, että, että, että. Le lemmenkipä apteekin tyttäret varmaan, varmaan, osaavat hommansa kyllä. Enkelit tulevat. He saa, saavat sinun, sinussa paholaisen esiin. No niin, tämä näyttää oikeastaan, niin kuin voisi näyttää ihan oikealtakin filmiltä tämä, mutta pahoin pelkään, että semmoinen se ei ole vaan. Ehtaa jyystöä, tai ei ehtaa, koska siitä on otettu ne lähikuvat pois. Seksi sensaatio, eroottiset nautinnot. No niin, tässä on vähän niin kuin visio tässä kannessa. Kyllä, se on mielenkiintoisen näke. Seksi sensaatio, säädyttömien nymfomaanien nautiskelevat leikit. Asennoista ei tämä homma jää kiinni. No mikä siinä sitten? Joo nämä kaikki, nämä kaikki taitaa olla noita alfa panorama filmi ja videojulkaisuja kyllä. Montakohan sataa pornokasettia ne on julkaissut Suomessa. Mutta hei, tämä ei ole alfa panorama film video, playboy video, vaan tämä on oikein iso levittäjä video, CBS Fox. Ja sitten varmaan toi, tämä on varmaankin toi R-video oikein levittänyt. Joo, no, mistä vuodelta? Tämä on 82 lukee paketissa, mutta kyllä tämä varmaan on vähän uudempi. Että, että, Suomessakin asti le levitettiin tästä Playboy. Hyvällä maulla niin sanotusti tehtyä softikamaa, kyllä. Joo, ehkä joku saattaa ehkä olla keräämässä näitä tämmöisiä Playboy-videoita, kyllä. Tässä olisi Playboy-video osa yksi, joo. Huk Hefnerin tuotantoa. Edes mennyt Huck Hefner, joo. Joo, tytötkö ujoja? No niin, ei ainakaan tämä, tämä tyttö kyllä tässä näyttäisi kauheasti oleva, joka esiintyy tämän Reeperpaan videon kannessa sitten. Joo, uskaltaako tänne takakanteen edes kurkista? No en viitte, sillä on kauheasti. Pistetään sitä heijasta siihen, ettei YouTuben tai Facebookin sensuuri nappaa heti mua pihteihinsä. Mutta joo, mikä tämä tämmönen... Tuotanto Reeperbahn Oy, eli tämä Oy, Europavisio Oy, joku sivubulaagetti tämä Reeperbahn Oy. En tiedä, tästä en tiedä mitä, onkohan Reeperbahn Oy enemmänkin levittänyt näitä. No näköjään, tässä on heti, ota minut Reeperbahn videosta, joo. Siellä on taas niin kun, siellä on meininke kovin millaan kyllä. Eh, joo, Mä käyn näitä tällä aika, aika reippaasti läpi, koska niin kuin näin sillä Oho, no niin, nyt on Sex, sex Channelin julkaisu. Siinähän on tiukan näköinen mimmi kannessa. Pornopil, ei kun Ipitsan pornojuhlat. Oho, tule mukaan todellisten, mikä todellisiin rantaorkioihin. Nyt kaikki mukaan. No ne, siinä kuulitte. Ipitsalle vaan sitten pornojuhliin. Onkohan Ipitsalla pornojuhlia. En tiedä. kyllähän siellä kaiken näköistä tuommoista epämääräistä toimintaa varmasti harrastetaan kyllä. Deppie kyltymätön. Onkohan tämä joku Deppiedos Dallas elokuvalla jotenkin liitoksia tällä, tällä filmillä. Joo, Alfa Panorama Film ja Video on jälleen asialla, että niin varmasti kyseessä on laadukasta, laadukasta vehmo kamaa, joo. Debiedas Alfa Panorama Filmi ja Video. Joo, sitten. Raportti seksistä. Onkohan tämä, onkohan tämä joku jatko-osa tälle Ipitsan pornojuhlille, tämä raportti. Tää on niinku se raportti sen jälkeen sitten, mitä tuo Ipitsalla tapahtui. Se on varmaankin jotain sen tyylistä, joo. Oho, joo, mitäs täällä lukee täällä, tota no niin. Bademeister Report. Jaha, tämä on saksalaista tuotantoa. Kaikkien aikojen uimaopettajat vii vauhdissa. He tietävät, miten naiset haluavat. Olkoon nämä sitten innokkaita kokeiluhaluisia teinityttä taikka hienostuneita seurapiirirouvia. rouvia. riemoseksia veden päällä ja alla. Wow. Oh, no, kaiken näköistä. Sitten meillä on oikein pornofilmin klassikko. Cafe 69, eli Cafe Flesh. Eli siis tämähän on tota noin niin... Tämä on siis ilmeisesti nauttii jonkin sortin kulttimainetta tämä Cafe... Flash, kyllä. Että tämähän kertoo niin kuin jostain ydintuhon jälkeisestä tulevaisuudesta, missä suurin osa ihmisistä on niin sanotusti seksuaalisesti kyvyttömiä. Ja ne menevät sitten kattoon Cafe ja sitten näitä tämmöisiä akteja, mitä siellä lavalla tehdään. Toki tietysti Kalsor-videon tyypit pitävät huolta, että Suomeen ei vahingossakaan levi levitetty mitään niin hardcore-videoversioa sitten niitä. Tämä on turvallista softcore meinikin mutta tietysti tästä absurdista meiningistä ehkä voi paremmin nauttia tänä softcore-versiona, koska siinä ei jää niinku niin minuuttikaupalla sitten ihastelee näitä tämmösiä näin niin kuin elokuvateknisesti jos ajatellaan, niin tämmöisiä niin varsin ehkä tylsäksi lä käyviä lähikuvia. tässä juoni rullaa paljon nopeammin ja nämä niin kuin erikoiset syöttötuolivauvat ja mitä kaikkea ihme, ihme niin kuin siis aikuisia miehiä, mitkä on pukeutunut vauvoksi ja kaikkea tämmöistä outoa, niin ne pääsevät sitten ehkä enemmän, enemmän esiin tässäkin. Tässä filmissä sitten, joo, Cafe 69 anteeksi, Cafe Flesh, joo. Mutta joo, en mä tiedä, ei varmaan mikä ihan ei maailman ehkä yleisin julkaisu tämä Cafe, Flash ole, mutta varmaan olisi arvokkaampi, jos se oli, kyseessä olisi tämä hardcore-versio. Menee ja tiedä, mä en ole pornofilmien asiantuntija, mutta sen mä tiedän, musta hurmio on tässä tämä filmi. Ja tää on levittänyt joku glub äh, Gloob de More, joku semmonen, semmonen sitten, ja... Tämä on Globe de More osa 10, tai siis Kasetti osa 10. Joo, joo, siinä on joku kauhea legenda takakannessa, mitä mä en nyt jaksa, jaksa lukea siinä, koska tämä on varmaan sitä itseä Sitten muutama vielä. Rattopalvelu. Oi, no niin, ratto. rattoisia hetkiä sitten. Ja tämähän on Magna Videon julkaisu. Joo, maailman ensimmäinen kiertävä bordari bordelli, ompa tytöillä bisnes, luokka, erotiikka, piteus, tunti, 20 minuuttia. Se näissä on hyvä puoli, varsinkin ajatellen mun tätä kaappausurakkaa, että on varsin lyhyitä kyllä. Ellei näistä joku noista, tai varmasti joku Ghost video mikä kestää joku kolme tuntia, mutta näin no en mä tiedä, tuskin, kun se näyttäisi olevan kyllä yksittäisiä filmejä. Joo. Yes. Sitten. Joo, no niin. Okei, nyt mennään vähän astetta, astetta selve väljelmille vesille, eli sininen paratiisi, eli siis niinku Blue Lagoon joku, tota. Tämä on ilmeisesti italialainen rip-off tästä Blue Lagoon elokuvasta. Mä en ole ikinä kuullutkaan tämmöistä. Uh, mikä tämä oikea nimi on? En mä tiedä se. Mutta joo, ihan selkeä. Mark Gregor! Ei vittu, Maurizio De Angelis. Hei, nyt alko kiinnostaa. Eli siis Thunderin näyttelijä Marko Gregory ja Bronx Warriors ja tuttu kova naama. M Mallipoju on tässä elokuvassa. Niin kuin nyt alko kiinnostaa. Tämä on varmaan ihan vitun kova kyllä. Niin kuin, Mitä helvettiä. Mutta enpä olisi uskonut, että Blue Lagoonistakin on tehty joku tämmöinen ripoffi, mutta pakko se on uskoa, kyllä. Sininen paratiisi. Magnum-videon julkaisu, joo. Seikkailu elokuva. Kielletty olla 14-vuotiaalta. Varmaan ainoa Magnum-video, missä lukee kielletty olla 14-vuotiaalta. Yleensä ne lukee, että kielletty lapsilta. wow, tämä on, tää on kyllä kiehtovan näköinen kasetti kyllä. Joo. Sitten etsivä danger, dancer. No. Eli nythän me päästä jo pornoista, pornoista sitten pois. Joo, tää on joku tämmönen. Mikä? Uh, Video Express, joo, sehän on hauska julkaisija, kyllä, mutta tätä, tätä, tätä ei aikaisemmin olekaan ollut, mä en tiedä tästä mitään, että onkohan tämä sitten joku, oliko, olisikohan tämä ui, ui, ui arvoinen filmi, voi olla, en tiedä, näyttää aika geneeriseltä, aikakauden tyypiseltä toiminta -elokuvalla. sitten meillä on tässä tämä joku, joku tota, hang Hanging Out, näyttäisi ehkä joltain, romanttiselta tai rakkauselokuvalta box office film video harmaa kantine, tai tämmönen hopee kantinen. erittäin yleisiä kasetteja yleensä niin kuin ihan semmosia roskakoriarvoisia kasetteja että niin kuin, niin kuin varmaan tääkin on siis saattaa olla harvinainen mutta ei varmastikaan haluttu kuten sitten taas on gerit video kautta scan video or, or, Tämä, joo, julkaisu. Lääkärin hoitoohje on murha. Ja tässä niin heti tietää, että se on TV-elokuva, koska tässä on tämä William, mikä, John Forsyth. Onkohan toi muuten William Forsythin äijä? Olisikohan? En tiedä. Siis, eli siis tämä, mikä näyttelee kaikissa kovissa toiminta-elokuvissa yleensä aina jotain badassia tää. Esimerkiksi Extreme Prejudicissa ja Out for Justiceissa näyttelee Richie, ja The tota, Rockissa näytteli sitä agenttia Jiene, Jiene. Mutta nyt mä menin ihan toiselle raiteelle, mun piti puhua tästä John Forsythista, mikä näyttelee Dynastiassa. Mutta niinku, tää näkee jo päälle päätä tää on varmasti TV-elokuva, ja niinku, helvetin tylsä, aivan, aivan saletisti, kyllä. Mennään eteenpäin, joo. Yes, sir. Blue Heat, tää varsinaisesti ei ollut tuo laatikossa, mä sain tän vähän niinku, vähän tota noin niin niinku, vähän niinku joululahjaksi tämmösen, joo, kiitoksia vaan sinne Henkalle, tota, on, tässä on aika kova casting, se on Brian Dennehy ja sitten on Jeff Fahey ja Bill Baxton, edes Bill Baxton on tämmöistä kyttäfilmissä, tää ilmeisesti kertoo, en oo ikinä nähnyt, tää kertoo kolmesta kytästä, joka perustaa sitten jonkun, se, saa potkut poliiseforsista ja alkaa sitten omin O omalla ajallaan sitten niinku tutkimaan tätä huumekeissiä, minkä takia ne joutui sitten pihalle sieltä. Varsin, varsin tuttu juoni, mutta niinku ainakin näyttelijät vaikuttaa lupaavalta. Sitten joku tämmönen moottoripyöräkostaja. niin ilmeisesti ranskalainen elokuva on kyseessä tässä sitten, että, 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 että. joo. Kuumaa polttavaa intohimoa. Richard on ollut epätoivoinen tulevaisuudestaan veljensä mielipuolisen raan murhan jälkeen. Hän on työtön ja elää vaihtelevaa elämää, kunnes tapaa Marilynin. No niin, mitä hän sitten tapahtuu? Ehkä sen näemme sitten joskus tulevaisuudessa. Vai mitä? Supersack! <coughs> ui, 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 vittu Merry fucking Christmas, vittu hyvää joulua, saatana, mustaa sellaista. Ja se toivottavasti varmaan teillä kaikilla on ympäri Suomea, ehkä jotain pohjoista lukuun ottamatta, mutta se on vittu Graydon Clarkin musta joulu, pörköölö. Tota joo, helvetti, tää on kova, kova, slasheri, siis niin klassikko slasheri, josta on tehty myös remakeja. Kuulkaa, mä eilen kattelin, tässä mulla Futurefilmin DVD samasta elokuvasta, ja eilen katselin sen läpi, en ollut sitä moneen vuoteen katsellut, ja tota, no, niin täytyy kyllä sanoa, että ää, kenties vähän hita hitahkon hitaakon alun jälkeen, niin kyseessähän on hyvin tunnelmallinen tämmönen 70-luvun kauhu pläjäytys kyllä, että, että tota, ja mikä luottaa niin kuin poikkeuksellisesti siihen aikaan nähne, niin siis tosi paljon ääniefekteihin ja siis semmoisen kolkkoon ambienssiin ja, ja siis niin kuin hyvin yksinkertaiseen musiikkiin. Siis en mä puhu mistään Halloween-musiikista, vaan siis semmoisia vaan niin kuin ääniä. Ja siis niin kuin täytyy sanoa, että niin kuin loppua kohden se tunni, tunnelma kiristyy ihan kiitettävästi. Eli siis tämähän kertoo tämmöisestä Sorority Houseista, mihinkä tämmöinen joku psykopaatti äijä alkaa soittelemaan niin kuin tämmöisiä varsin häiriintyneitä puheluja, ja ne puhelut on kyllä jo itsessään jo melko, melko häiriintyneitä, se puhuu monella eri äänellä ja tällä ja näin. Ja sitten lopultahan se alkaa sitten murhaamaan näitä tyttöjä, ja siis tämä filmihän on tota niin, niin, oh, tässä nyt tämä on tota 74 vuodelta, eli tämähän on neljä vuotta ennen John Carpenterin Halloweenia tehty tämä, Tämä tota, musta joulu. Ja siis täytyy kyllä sanoa, että tässä on hyvin paljon, varmasti on John Carpenter ottanut kyllä niin kuin vaikutteita tästä elokuvasta omaan Slasher-klassikkoonsa, joka sitten myöhemmin muodosti kokonaisen genren, mutta tämä on jäänyt paljon vähemmälle huomiolle. Tämä ei vaan ollut oikeassa paikassa oikein, oikeaan aikaan, koska niin kuin, kyllä, kyllä tämä on... Niin kuin, no kyllä mä sanon, että kyllä, siis Halloween on parempi elokuva kuin tämä ja niin toimivampi elokuva kuin tämä, mutta niin kuin, kuitenkin tässä on, tässä on, omat ansionsa kyllä ja tämä ansaittisi olla kyllä enemmänkin tunnettu. Joo. Ja mä niin John Carpenter on varmaan ottanut tästä tota, niin, omaan elokuvaansa, niin varsinkin nämä subjektiivinen kamera, siis murhaajan silmistä ja, ja tota, no, niin tämän, Siis tunnelmalliset kameraajot ja, ja näin, niin se on, on kyllä varmasti nähnyt, nähnyt tämän. Ja, ja valaistus on hyvin samankaltaista tässä! Kyllä, kuin Halloweenissa. Ehdottomasti suosittelen joulukatseltavaksi mustan joulun, jos sille päälle satutte, kyllä. Joo, ja sitten mulla oli lisääkin kato, Ei nyt tää. mä tiesin, että näistä pornofilmeistä mulla ei niin paljon kerrottavaa, joten mä ajattelin, että mä pidän, otan nyt Supersäkkiin pari filmiä. Ah, se vielä piti sanoa, että siis niin musta, säk, musta joulu suinkaan ei ollut missään säkissä mulla. Tää on ollut pitkään aikaa mulla hyllyssä, mutta mä ajattelin, että mä en voisin hyvinkin tässä käsitellä tätä tarkemminkin, koska en mä oo tästä niin kauheasti puhunut ja onhan tää saakeli harvinainen harvinainen kasetti, tämä Nordic Video julkaisu, ei paljon, ei paljon kyllä niinku liiku, liiku, myynnissä tätä, tätä kyllä, että niinku ehdottomasti supersäkki Entryn ansainnut filmi. Mutta näin joulun aikaan, aikaan koska mä oon niin saakeli hyvällä tuulalla, niin mä annan toisenkin supersäkki filmin nyt tähän perään, joka on myös jouluaiheinen. Se on jouluyö, yö. Murha -yö. No eihän tämä nyt sillä lailla varsinaisesti mikään kauheen arvokas filmi varmaankaan ole, vaikka en mä nyt sanoisi, että tätä vaivaksasti nykyään liikkuu kyllä. Että tota, tämähän on saatanasti leikattu, siis kyse on Silent Night, Charles E. Sellierin ohjaama 84 vuoden paheksuttu jouluaalton murha-elokuva Silent Night, A Deadly Night joka, joka sitten tota, on ansaanut, saanut, kyllä kulttimainetta, mainetta kyllä, ja neljä jatko-osaa, vai oliko niitä kolme jatko-osaa, millä ei välttämättä ole kauheasti toi, kakkosta mitään tekemistä tämän kanssa. Mutta tota, niin, tämä on kyllä semmonen, mikä mä oon monena jouluna kyllä kattonut, että tämähän on varsin hauska slasher-elokuva kyllä, että Billy, sen nimi on se, sen tyypin, se seko sekoo tota noin niin jouluaattona pukeutuu pukiksi ja alkaa alkaa murhamaan ihmisiä ja tota noin, oikeastaan sen takia miksi mä halusin tästä puhua on se että tässä on kenties maailman historian paras takakansi teksti tai yksi parhaimmista yksi fiksi fiks yksi ainakin raflaamista myystä takateksteistä jonka minä juo, luen Juu, vittu juon, mulla on jo juopottelu mielessä. Ei ihan vielä, vasta huomenna. Vaan nyt minä luen teille tämmöisen kivan joulusadun tästä takakannesta. Se menee näin. Nuori poika katsoo, kuinka hänen vanhempaansa teurastetaan. Pojan isä pääsee hengestään nopeasti ja kivuttomasti pistolin luodin tunkeutuessa hänen päähänsä. Pojan äiti sitä vastoin on vähemmän onnekas. Ennen kuolemaansa hänet raiskataan, kidutetaan ja lopuksi silvotaan veitsellä. Poika katsoo koko ajan veritekoa, mutta ei ymmärrä. Ei ymmärrä, ovathan hänet vanhempaiset olleet kilttejä koko vuoden. Miksi sitten joulupukki rankaisee heitä? Ja ennen kaikkea, miksi näin raasti? On jälleen joulu, ja poika on nyt täysi kasvuinen. Hänen hyvä käytönsä herättää ihmisissä luottamusta. Myös lapset pitävät hänestä. Hän saa luottamustehtäväkseen olla joulupukki töissään. Hän naamioituu siis kiltiksi joulupukiksi ja samalla hänen päässään naksahtaa. Aivan mahtava. Aivan vitun mahtavaa. Siis, Tämä, tämä tota, Video näijä on yleensäkin kirjoittanut hauskoja takakansi tekstiä, mutta tässä kohtaa se on kyllä ylittänyt itsensä. Niin kuin, siis, siis niin kuin, toi on oikeasti ihan kauheata. Se on siis ihan kauhea. Siis, niin kuin, jos, tämä jos, tämä kasetti on vielä julkaistu joskus joulun aikaan, niin siis joku on varmaan mummu, on varmaan tiedätkö, niin pullat mennyt väärään kurkkuun. Se on niin lukenut joku niin poika on pikkukilli on vuokrannut sen videovuokraamasta. Hei, hei, katsotaan tämä, katsotaan tämä. Sitten luketaanko. no, ei varmasti kato. Ei varmasti katsota tämmöistä sairasta. Mutta tietysti turvallisen, siis, niinku, siis, no worries, koska niinku tämä on saatanasti leikattu, tämä, kaikki, kaikki veriset kohtaukset on kyllä leikattu tästä suomi Kasettis pois, että jos te haluatte tämän katsoa, niin suosittelen ehdottomasti, että otatte vaikka tästä nyt ensi alkuun vaikka Silent Night, Deadly Night, future uh, futura julkaiseman DVD-version, koska tässähän nyt on kaikki tällaiset, tämä on peräti unrated-versio, eli siis tätähän Jenkeissä, Jenkeissä leikattiin jo valmiiksi, tiedätkö, niin kuin, tota noin, niin leikattiin verisiä kohtauksia, muun muassa se, kun mies lävistetään, ei kun Linnea Guigle, paljon ne rintoinen lävistetään tota, poron, poron sarmiin, äh, niin kuin seinällä roikkumiin hirveän sarmiin tai jotain, se oli lyhennetty tälle. Ja TriStar filmi, filmi tuotanto levitysyhtiö USAssa joutui vetämään tämän elokuvateatterista pois silloin 84, koska niinku, vanhempain järjestöt paheksu sitä niin paljon, jopa niin kuin niin kuin mie, osoitti mieltään elokuvateattereiden edessä, jotka siis soittivat, toistivat tätä elokuvaa siis yleisölle vuonna 1984. Mutta siinähän se on. Suosittelen kyllä, jos mietitte, että mitä hän joulu, jouluaiheeseen filmeistä katsoisi, niin Silent Light, Deadly ja sitten tietysti, jos haluaa päästä nopeasti, nopeella nopeasti siitä eroon, niin kannattaa katsoa Silent Night Deadly Night 2, koska tässähän näytetään about kaikki merkittävät kohtaukset tästä ykkösosasta, ja sitten tässä on tämä kuuluisa Garbage Day. Se, mikä löytyy, varmaan jos pistätte YouTubeen hakusanas Garbage Day, niin se löytyy varmasti ensimmäisen. Kannattaa katsoa. Näillä, näillä eväillä jouluun. Sinä oli pornoja ja jouluyö, murha yö. Mitäs täällä kuulee unboxeri, unboxeri, videospace ei ja mitään muuta tarvitsisikaan jouluksi. No, kenties tosta vähän juomaa, mutta en mä nyt ihan vielä, vielä tota noin, niin jaksan nyt ihan vielä alkaa, alkaa juopottelemaan. Se on sitten huomenna vasta. Kuulkaa hei. Oikein, oikein hyvää jouluyö, murhayötä kaikille katsojille ja tuota noin niin. Ensi viikolla tavataan taas. Jes! Jouluja!